Moikka teille kaikille, se on Tuomas täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Yksi maailman suosituimmista treenijaoista on työntävät, vetävät ja jalat. Ennen kuin mennään treenin pariin, haluan kiittää mun kaveria Miroa kaikkien treeniklippien kuvaamisesta. Miron kaikki somet löytyvät nyt tästä ruudulta ja videon kuvauksesta. Ensimmäinen liike, jonka teen, on ylä- ja leveälautteella, joka treenaa leveätä selkälihasta. Yeah, let's see how you do under pressure. Oh, yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay, hey, yeah, ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom, boom. Baby, I'm not one of them. Toisena liikkeenä teen leveen otteen rintatuottoa soutua, joka treenaa selän yläosaa. Oh shit, they don't let me shoot a whole clip. Firepower in this coalition. We just turned the field into a demolition. It was desolate, but I had premonition. Kolmantena liikkeenä teen kapean otteen rintatuottoa soutua, joka treenaa selän keskiosaa. Ei väliä tekeekö yksi kerrallaan, mutta mä vaan tykkään tehdä tälleen. The ropes, peace in my town, I can show you the coast. Up in the shots if they wanted to smoke. If you know, then you know. Suited up, bitch, my whole team do the same. Don't you forget who created the game. Ready for war, I was born with grenades. The trenches where soldiers are made. Neljäntenä liikkeenä teen takaolkapäät toljessa, joka treenaa olkapään takaosaa. Give them a name to remember. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember. Viidentenä liikkeenä teen Bruegel Curley laitteessa, joka treenaa hauiksia. Oli vitu huono koulus, nyt ne näkee ja onnittelee. 2 Oreo viikon loppu, nyt voi kuolla onnellisen. Kaikki vitu kallis Suomes, mulla on flys, on onnellinen. A2 pari amireit, joku junnu parisis ompelinen. Tie sust kaiken valmiiksi, sä et elä mistä räppäät. Pidä mun autoa tallis, vaihoi vuodessa Astra S:ää. Mut tuntuu et on turisti, tuu hinaa jos mä crashaan. Annoin 4 kiloa sille, nyt se on Kuudentena ja viimeisenä liikkeenä teen vasara käännyt taljassa, joka treenaa brachialista. Takas, oikeest haluu takas mun hiusraja. Pressannut näit tyttöjä, nyt on pakko pysyä tiukkana. En oo mikään pappi, hei, en aio teit nyt siunata. Te puhutte vaan jostain miniliikeist. Meni OT monta kertaa ja tein uran minikripeist. Nykyään mee OT, mut mä pidä kiinni mikeist. Oot matkoil jos kelaat, et kätsät mut jostain dickpikeist. Kiitos, että katsoit videon. Muista tilata kanava, tykätä videosta ja kommentoida jotain mukavaa. Se on moro sit.